Toinen tämmöinen suosittu harrastus kesäiseen aikaan on pensaiden leikkaaminen. Ja sehän hoituu kaikkein kätevimmin tämmöisellä nykyaikaisella modernilla akkupensasleikkurilla. Tässä minulla on kädessäni malli DUH602, mikä on hiiliharjaton 60 senttiä pitkällä terällä varustettu akkupensasleikkuri. Erittäin hyvä toimiva laite. Peräkahva voidaan kääntää 5 eri asentoon. Eli voidaan helposti hyvällä ergonomialla leikata myös se pystyosa siitä pensaasta. Eli kääntyy molemmille puolille. Kone on tosiaan hiiliharjaton, mutta sekin vaatii akun toimijakseen. Eli tuolta akku paikalleen, niin nähdään, että täällä käyttökytkimistä, kun painetaan pitkään, saadaan virta syttymään. Ja sitten lyhyesti painamalla voidaan valita 3 eri iskuluvun välillä. Ja tässä koneessa on myös pakki, eli kun tätä R-nappia painetaan lyhyesti, niin tämä vihreä valo alkaa vilkkumaan. Ja kun nyt painetaan liipasinta, niin kone tekee vaan lyhyen liikkeen, eli tämä pakki on tarkoitettu vaan sitä varten, että saadaan se mahdollisesti riiväliin jumiutunut oksa vapautettua pois sieltä. Niin kuin huomasitte, niin kone on varustettu turvakatkaisijalla, eli aina tarvii 2 kättä, muuten tämä kone ei käy. Ja virtanapista, kun painetaan pitkään, niin sammuu virrat. Eli tämä oli DUH602, ja sitten tässä vieressä meillä on DUH601, eli moottoriosa molemmissa täsmälleen sama, mutta ero onkin täällä terässä. Eli nyt kun katsotte tarkkaan, niin tässä 602 on tuommoinen perinteisen näköinen terä, eli tässä näin, ja tässä 601 on tämmöinen asymmetrinen kahta puolta tai ympäriinsä terotettu terä, ja tämä kärki on vielä viistetty, eli saavutetaan semmoinen etu, että kun tämä leikkaa paksumpaa oksaa vaivattomammin kuin tämä vanha perinteinen terä. Ja hinnaero on semmoinen, että tämä on runkona 299 tai 602, ja tämä on 349 runkona tämä 601. Sen lisäksi tässä 601 on vähemmän kitkaa täällä terässä. Eli 6 amperitunnin akulla tämä pyörii 10 minuuttia kauemmin kuin tämä 602. Molempiin saa lisävarusteena tällaisen latvuksen kerääjän, eli voidaan hyvin helposti laittaa se tähän päälle, ja sitten kun leikataan pensasta, niin voidaan aina heittää latvukset tuolta pensaan päältä esimerkiksi pois. Eli leikataan ja kipataan latvukset pois, niin sitten ne ei häiritse sitä leikkaustoimenpidettä. Mutta kuten sanottua, tämän lisävarusteen erittäin helposti kytkettävissä paikalleen ja pois.